Tervehdys kaikille ja tervetuloa kuuntelemaan tämän viikon Atomistudio-ohjelmistovideota. Tällä viikolla on vähän poikkeus. Meillä on totuuden etsijöiden synttärit tulossa nyt lauantaina, niin meillä on tällä viikolla vain kaksi Atomistudion lähetystä. Elikäs huomenna viikon starttaa Teija Marjamaa, eli 19.3. ja kello 18. Ja siellä on aiheena tunnetunti, jossa käydään omien tunteiden kohtaamista läpi. Eli tervetuloa huomenna kuuntelemaan omien tunteiden kohtaamista. Teija antaa tosi hyviä vinkkejä siihen, miten te voitte itseänne niin kuin kehittää näissä erilaisissa tunnelukkoasioissa tai opettaa rakastamaan enemmän itseään tai itsensä hyväksyminen ja tälleen näin. Tosi ihania asioita Teija osaa kertoa kaikille. Sitten keskiviikkona vieraana on Maria Zavu ja tulkkina toimii meidän ihana Eleni, varmasti kaikille tuttu Eleni tulkkina. Ja siellä on aiheena taivaalliset terapeutit laskeutuvat ulottuvuuteemme. Marialla on tosi paljon kaikkea hyviä tietoa kristalleista ja just tämmöisistä taivaallisista ihanista asioista. Ja kannattaa tulla kuuntelemaan, jos semmoiset kiinnostaa. Eli keskiviikkona 23. kello 18. Ja tosissaan tervetuloa esittämään meidän ihanille vieraille ja juontajillekin saa esittää aiheeseen liittyviä kysymyksiä. Ja tietenkin siellä on mukava chattailla muiden samanhenkisten ihmisten kanssa. Ja voi saada kaiken näköistä neuvoa omaan elämän tilanteeseen. Mutta kiitos sulle, kun katsoit tämän videon. Laita tykkäystä, jakoa ja kommenttia. Sekä sitten muistakaa seurata meitä YouTuben puolella. Eli YouTube-kanavatilaukseen. Kanava-ilmoitukset päälle ja tervetuloa lähetyksiin. Hei hei!